Moi kaikki, tänään me pelataan pizzapeliä Robloxissa. Mennään pelaamaan. Jehuu. Noniin, me mennään. Mikä otettais? Otetaan... Ei. Otetaan siis... toi kokki. Noin niin, jehu. Noin, noniin. Laitetaan tää pizza uuniin. Noniin. Valmistuu. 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 Jes. Mutta mitä tästä? Mitä? Meillä on uunin sisällä. Tää palaa. Miten me päästään pois täältä? Nyt C3. C3 pizza. Noniin. Mennään vaikka... Mennään B:lle. B3. No niin, mennään viemään toinen pizza. Siinä on iso talo. Se on toi tyyppi näköjään tossa. Ei tonne. Mitä sä teit? Niin mennään viemään vielä yksi pizza. Boko. Lähdetään. No moikka! Moikka!